pitkästä aikaa vähän YouTubeenkin höpinät. Suunnitelmissa on ollut monemmalta viikkoa, että tänne jotain höpisee, mutta on jotenkin ollut, ei ole eestynyt, niin eipä osta tullut höpisty. Joo, eipä siinä. Viikko sitten tulin takaisin Suomeen reissun päältä ja voisi kyllä nyt jälkikäteen sanoa, että olisi pitänyt kyllä tulla jo vähän aikaisemmin. Kyllä tuolla rupesi tuo huhtikuu olemaan reissun päälle jo ihan liian kuuma omaan makuun. Ja sitten toukokuussa siellä rupesikin jo vettä sateilemaan ja näin päin pois. Ja ei sitä oikein enää nauttinut. Alunperin mulla oli suunnitelmissa, että minä toukokuun ensimmäinen päivä menee sinne semmoinen hiljentymisretriitti jo sillä temppelissä olisi ollut tuolla Surathanissa, niin miehän sitten olin huhtikuun viimeinen päivä olin Pattaja lentokentällä ja tarkoituksena oli sitten lentää Phukettiin ja siitä olisi ollut 3 vai 4 tunnin taksimatka sinne temppelille ja minä olisin ollut siellä jos illalla 7 aikaa ja ajattelin, että menen sitten edellisyöksi hotelliin ja sitten ensimmäinen päivä heti aamusta menen sinne temppeliin, niin olisin sinne jossain lähistöllä yöpynyt, niin en olisi ainakaan niin kuin myöhässä sieltä. Ja lentokentällä sitten rupesin katselemaan sieltä niiden nettisivuilta, että miten siinä se aikataulu menneekin. Niin siellähän olikin, että siellä pitää olla edellispäivällä, niin 3 aikaan päivällä on niin kuin deadline, että sen jälkeen ei sinne tarvitse enää tulla. Ja no eihän minä 3 aikaa olisi ollut vasta Phuketin kentällä sitten ja siitä se 3-4 tuntia, niin myös ollut 7 aikaa sitten. Minä olisi ollut 3-4 tuntia myöhässä sieltä ja sitten luin tarkemmin, niin sinne oli näköjään silleen, että niin olisi ollut mahdollisuus mennä jo periaatteessa 2 päivää ennen sitä itse retriitin alkuun, niin käytännössä minä oli vähän niin kuin vuorokauden myöhässä ja sitten sieltä koitin ottaa yhteystietoja kattona, ei sillä niitä ollut ja sitten yritin tai siellä luki sitten niihin yleisimpiin kysymyksiin vastauksia heidän nettisivuillaan, siellä lukikin 3:lta on se deadline silloin edellispäivänä ja jos sinne oikeasti kiinnostunut tulemaan, niin sitten tulee ajoissa ja kunnioittaa niitä aikatauluja ja näinpä. Sitten siellä luki, että pimeen tulo on niin kuin ehoton deadline, niin minä olisin just ollut silloin, kun pimeä olisi tullut, niin päässyt sillä taaksella sinne perille, mutta en sitten kehannut mennä enää turraamaan sinne, kun oli vaan yksinkertaisesti kahtunut sen väärin jostain syystä aikaisemmin ja sit vasta tajusin sillä kentällä tarkistaa, niin jäi kyllä vähän harmittamaan, että se olisi ollut kyllä ihan varmasti mukava kokemus, ei välttämättä mikään helpoin kokemus sille, että tosiaan kun pari kertaa päivässä saa vähän ruokaa ja näin päin pois ja aamu 4:00 ilta 9:00 on sitä ohjattua toimintaa ja näin päin pois meditointia ja sun muuta, niin no katsotaan, pitää mennä varmaan sitten ensi talvena kun reissaa, niin mennä sitten tekemään sen retriitti, niin jospa sillä silloin olisi ajoissa. Joo, tosiaan viime tiistaina tulin kotiin ja Joensuuhun oli illalla 9 aikaa ja sitten olikin asunnossa vielä tässä vuokralainen sunnuntaihin asti, niin piti 5 yötä olla tuossa vaakunnassa. Onneksi nyt oli tuttu siinä hotellipäällikkönä, niin sai vähän alennusta ja Amarillossa on tuttu sitten ravintolapäällikkönä, niin siinä sai sitten vähän ruokapuolta hoidettua. Tosin viime viikolla kävin sitten Amarilloa heti kun pääsin paikalle tänne, niin suunnittelemassa kesäksi taas burgeriateria. Nyt oli kolmas kesä putkeen sitä suunnittelemassa siinä ja nyt tuli kyllä hyvä purilainen, semmonen
Smashburger-ateria, pari tota, saan 20 gramman pihvejä sille smässättynä ja juustot ja pekonia, jalopeeno ja sipuli tuli ja sitten olikohan siratsa, majoneesi, kante ja pohja ja sitten jotkut mitkähän maustereet, elmako ranskalaiset, vähän saman tyylinen mauste, niin nyt tuli kyllä hyvä. Mutta joo, heti oli varattuna keskiviikoksi sitten tuo kyynärpää reistas siellä reissussa, niin tuli varattu tuohon käsikirurgille aika, niin keskiviikkona oli se käsikirurgin konsultaatioaika ja siitä sitten perjantaina heti magneetti ja nyt oli maanantaina soittoaika ja ensi maanantaina pääseekin sitten jo leikkauspöydälle, että se taas puhistetaan samalla tavalla kuin pari vuotta sitten, niin saa onneksi hoidettua alta pois ne ja kolmisen viikkoa aikaa sitä vähän kuntoutella ja sitten heinäkuun alussa alkaa kisapreppiä. Jos se nyt vaatii, että sitä pitää kuntouttaa siinä preppin aikana, niin ei sillä ole mitään väliä, mutta vähän dietin poikasta aloitellaan jo siinä heinäkuun alussa. Ja tosiaan regionaali olisi heinäkuun puolessa väliin Suomessa. Onko kiinnostusta mennä kahden viikon dietin jälkeen sinne? Ei välttämättä. Sitten olisi 1.9. olisi Norjassa. No en tiedä kiinnostaisiko sinnekään mennä, mutta se nyt kiinnostaa enemmän kuin se Suomen regionaali. Mutta sitten taas Taimassa, kun käy sen qualifierin marraskuun viimeinen päivä, niin siellä olisi mahdollisuus käydä se regionaali, mutta se on samana päivänä kuin se qualifieri, se joutuisi käymään silloin aamupäivällä sen regionaalissa, niin en ehkä näkisi, että kahta kissaa, niin no ei se nyt fyysisesti mikään, no on se nyt fyysisestikin vähän rankkaa, mutta ehkä henkisesti vähän jotenkin ei ole asennoitu, jos joutuu sitten käyvä ne molemmat, ja en tiedä, jos siinä vähän menee löysin ranteeseen regionaalin tekkessä, niin siinä on kuitenkin samat tuomarit varmasti kuin siinä qualifierissa, niin ei se ole hyvä, se pitäisi heti antaa sitten kaikkensa jo siihen regionaaliin, ja saako sitten niin paljon enää annettua siinä qualifierissa sitten silloin iltakisassa, niin mieluummin käy sitten sen, varmaan sinne Norjaan lähtisi, niin pääsee taas ihmettelemään sitä Norjan meininkiä, niin pari vuotta sitten siellä tuli käytyynkin semmoista. Eipä mitään. Mä ensi maanantaina kyynärpää kuntoon ja sit pitäis vähän varmaan työhommia mietiskellä. Varmaan tuolla olisi tuolla Ilomantsissa taas hommia. Pitäis itse tällä viikolla varmaan vähän soitella ja kysellä. Niin. Kai se hyvä välillä tehdä vähän töitäkin. Niin. Ei tarvi kaikkia säästöjä tuhlailla. Eikä siinä reissu meni pääpiirteittäin ihan jees, mutta kyllä se rupesi jossain vaiheessa vähän puurulta maistumaan. Siellä oli kyllä hyvä, kun en kerennyt sinne retriitille, niin me olin Phuketissa pari viikkoa. Niin se oli kyllä hyvä sellainen piristysruiske siihen väliin. Ja sitten oli vielä 2,5 viikkoa, kun me olin Pattajalaista ja sitten tulinkin kotiin. Niin oli kyllä hyvä siinä välissä se Phuketin keikki ja tykkäsin kyllä kovasti. Kovasti siellä on Shalongissa, eli se on vähän niin kuin Itä-Phuketissa, niin siellä on semmoinen fitness-triitti, erittäin paljon myötaisaleja ja crossfit-saleja ja yleensäkin niin kuin tosi paljon tulee urheilullista porukkaa ympäri maailmaa sinne treenaamaan, niin se oli kyllä ihan mukaan. Sinne varmasti menen ensi talvena vähintään kuukaudeksi, jopa 8 kuukautta voisi mennä sinne. Ennen kisaa kyllä menen, varmaan kuukausi ennen kisaa menin siihen Pattajalle ja siinä sitten valmistautus ja kaveri pystyisi jeesailemaan ja näin päin pois. Mutta, eilen tosiaan kävin hieronnassa, jalat otettiin ja toissapäin otettiin kädet ja näin päin pois, niin kyllä oli eilenkin nuo pohket ja jalat, niin herran jumala, että
tuli niitä taihierontoja ikävä, kun ne oli niin mukavan tuntuisia, mutta oli nuo kyllä niin kuin hierojakin sanoi, että ei ole ihmeessä ollut reissu aikana ongelmia noiden jalkojen kanssa, niin aivan sinkeillä oli kalvot noista ulkoreisistä ja tälleen, niin kyllä se vaan tuolla reissun päällä joku varmaan pitää sitten itse rullailla tai jotakin keksi noille lihoille, ne ei vetäisi niin jäkkiä. Nyt itse kaverilta sain tuon lihashuoltovasaran, niin siitä voisi varmasti jonkunnäköistä hyötyä olla, ja se nyt on varmaan vähän jotenkin mielenkiintoisempaa kuin tuo rullailu. Tuo rullaaminen jotenkin niin puuduttavaa, niin en tiedä jaksako tuolla vasaralla sitten enemmän tykittää. Mutta reissu nyt meni pääpiirteittäin ihan jees. Kolme puoli kuukautta vettiin talla pohjassa, ja sitten piti ruveta vähän keventelemään, oli se roppa niin paineinen ja näin päin pois, niin viimeiset 6 viikkoa meni sitten vähän kepposemmin ja puolteltiin ruokia ja näin päin pois, mutta kyllä mie uskoisin, että siinä jotakin saatiin aikaiseksi reissu aikana, vaikka jotenkin kun se jäi vähän kesken se tekeminen, kun veti sen jalat sun muut niin tilttiin ja joutui sitten käydä keventämään, niin sitä tuli semmoinen epäusko itteensä, ja tai tiesi, että olisi ollut mahdollisuus parempaankin, niin kun olisi saanut pittyä ne lihakset auki, mutta kyllä täällä nyt huomaa, kun tuohon VTV-kymille Joensuuhun meni reenaamaan, ja sitten kotona kun katsoo itteensä peilistä, niin tutut peilit, mistä olet itteensä kytänyt satoja tai tuhansia kertoja, niin kyllä siinä huomaat, niin on siihen jotakin lihoja tullut, vaikka vähän semmoinen epäuskonen olo sitten olikin jossain vaiheessa reissua. Ei siinä, kolmisen viikkoa ja kisadietti tuli, se 5 kuukautta taas varataan aikaa. Ei siinä viimeksikään hirveästi jäänyt ylimääräistä, vaikka nyttenkin varmaan vähän palikatkin paistaa ja näin päin pois. Ei siinä hirveästi ole ylimääräistä, mutta kyllä sitä vaan saa sitä aikaa niin kuin menemään siihen. Ei sitten tuu ainakaan kiire. Mieluummin varaa vähän enemmän sitä aikaa ja hyvissä ajoin kunnossa ja sitten ylläpitää sitä kuntoa, kun mieluummin niin päin kuin että on sitten myöhässä. En hirveästi seuraa muita podareita etes tulla somessa, mutta jostain eksyin tuonne Pitkäsen Niklaksen sivuille. Hän oli ensimmäisen pro-kisan käynyt ja sillä totesi itsekin, että perse oli jäänyt sitten löysäksi ja tuon tason kisoissa, niin vaikka olisi muuten miten hyvää fysiikkaa, jos olet jäänyt löysäksi, niin ei ole kyllä mitään jakoja. En muista, oliko 11 viikon dietti hänellä vai 12 viikon dietti. En muista, miten se nyt meni, mutta omaan korvaan aika lyhkäinen aika, vaikka sitten olisikin suht hyvä sen lähtökondis, niin mieluummin itse varaa sitten kyllä enemmän siihen aikaan kuin just, että käy sitten tuolle myöhästyy ja jää sitten se kondis saavuttamatta, vaikka olisi rahkeet se saavuttaakin, mutta loppuu yksinkertaisesti se aika kesken, niin mieluummin vaan rauhassa ja ilman mitään äkkinäisiä liikkeitä ja semmoisia, että ei tarvitse ruveta vinguttamaan sitä kuntoa sinne kohti parasta. Siinä kai se paras lopputulos sitten tulee. Toki liian pitkä aikakin on sitten liian pitkä aika, että sekin on sitten kääntyy itsensä vastaan, jos liian kauan diettaa ja yrittää liian kauan pysyä siinä parhassa kondiksessa. Mut joo, mukava oli kyllä tulla kotiin, ja ei ole kyllä ikinä ollut näin mukava tulla kotiin.
No en tiedä, ehkä jos sä oot tullut viikon ryyppäämässä jossa ulkomailla, niin on sitä mukava tulla kotiin ja elpymään, mutta nyt oli kyllä ihan semmonen niinku koti-ikävä ja oli kyllä niinku mukava tänne tulla. Ja kyllä se huomasi, kun lähti hyppäsi junaan tuosta lentoasemalta ja Tikkurilassa vaihto ja siitä kotia kohti, niin kyllä sitä niinku junassa katto niin pihalle oli peltoaukeita ja järveä ja vihreitä metsää ja kaikkea, niin kyllä tää niinku Suomen luonto ja kesä, niin tää on niinku aivan helvetin nätti. Ei oo kyllä missään päin, missä on itse reissannut, niin ei oo kyllä ei oo vastaavaa, että ehkä tuolla niinku justiinsa jossain lämpimässä ja tämmössä on mukava olla silloin, kun Suomessa on syksy ja pimeät ja alkaa ne paskakelit, mutta kyllä tää Suomen kesä ja luonto ja vesistö ja kaikki, niin on tää niinku ihan järkyttävän kaunista. Varmaan silleen se muodostuu, kun kaikki kesät, ketkä viettää Suomessa ja näin päin pois, ja niin se muodostuu semmoiseksi itsestäänselvyydeksi. Mutta kyllä varmasti moni ulkomaalainen niin on kateellinen tästä Suomen kesästä, että on kyllä niinku uskomattoman upeita, ja nyt etenkin kun sattuu vähän keliäkin olemaan heti tästä alkukesästä, niin oli kyllä mukava tulla. Joo, tähän Joensuuhun tosiaan tuli, ja tässä nyt pari vuotta asustellutkin Savonlinnassa. En ole vielä nyt reissun jälkeen kerennyt käy, vaikka toivottavasti tällä viikolla estys käymään. Mutsia ja kummipoikkaa siellä morjastelee, niin siinäpä sitä olisi syytä sinne ajellakin. Mut joo, ei siinä. Ensi viikolla kyynärpää kuntoon ja katsellaan, miten se tuosta kuntoutuu leikkauksen jälkeen tai putsauksen jälkeen ja näin päin pois. Mutta se on ainakin varmaan heinäkuun alussa kisadietti tulille ja sit käy se regionaali varmaan siellä Norjassa 1.9. Sittenpä se olisi 30.11. on se Taimassa se qualifieri. Ne vaihtoi sitä päivämäärää marraskuun alusta marraskuun loppuun nyt viime kuussa. Ja minullahan olisi mahdollisuus käydä Suomessa se 23.11. se qualifieri kanssa. Ja sitten viikon päästä olisi Taimassa, mutta on se kyllä lennot siihen väliin. Kissa on kerätty kuivattaa roppa ja siihen nesteet takaisin, ja sitten pitäisi olla jo uudestaan kuivattamassa seuraavalla viikonlopulla, niin 7 päivää on vähän turhan lyhyt aika. Mutta näillä näkymin käyn pelkästään sen Taimaan qualifieri, tai en pelkästään, mutta käyn sen, en käy sitä Suomen qualifieria. Sitten olisi Kiinassa joulukuun puolessa väliin qualifieri, tai sitten olisi kolmas viikonloppu joulukuussa, niin olisi Intiassa Amateur Olympia. Mutta en ole kyllä Intiasta kuullut ikinä keltä mitään hyvää sanottavaa, niin en tiedä kiinnostaako sinne lähteä reissaamaan. Mieluummin ehkä käy sen Kiinan kisaa sitten joulukuun puolessa väliin. Mutta kyllä se tavoitteena piiää se, että sieltä Taimasta tärähtä se kortti silloin marraskuun lopussa, ja sitä kohti ruvetaan tässä töitä tekemään tai on koko ajan töitä tehty, mutta tosiaan se preppistä alkaa ensi kuun alussa, niin sittenhän töitä kahta kauhean. Joo, eikä tässä muita ihmeempiä. Prätkä jäi Taimaahan, ja sitten Suomessa meillä on kans tuo V-Rodin muskle samanlainen. Toki tää Suomen pyörä nyt on vähän eri jotenkin mallia. Tuo on huomattavasti paljon parempi ajaa, mutta
Mukava kyllä hyvillä keleillä tässä Suomessa päristellä tuolla pyörälläkin, niin viime viikolla kävi sen talvisäilöstö ja auton kävin talvisäilöstö ja nyt tosiaan pari päivää saanut olla tässä kotosalla, niin on kyllä mukava. Joo, ei kai siinä. Tänään kokkasin tuossa ensimmäiset ruuat ja siitäpä se arki taas lähtee. Suomessa ei kestä pörssi ulkona syö 4 ateriaa päivässä, niin se pitää ruveta taas kokkailemaan itse. Joo, ei mitään. Ottaa vähän ruokaa ja sitten lähden valmennettavan käymään tuossa jumppahommissa ja illalla jos kävisi pitkästä aikaa tuolla jääkarhuilla vähän saunomassa ja uimassa. Uimaa.